No niin, se olisi päivä 3 käyntiin ja ensimmäisenä niin katsokaapas tätä. Siinä on pakosarja ja suojakilpi paikalla. Eli saattiin nuo vanhat pultit kaivettua tuolta pihalla ja kunnostettua kierretteet, niin siitä selvittiin ihan säikähyksellä. Toki nyt pieni sidequesti tuli siinä, mutta se on kunnossa, niin tarvii sitä enää jännitellä. Ja sitten ostin tosiaan tämmösen piippuavaimen, niin mahtuu siellä ahtassa välissä sitten kääntämään minne eräikkä mahtunut. Normikiintoavaimella ei päässyt. Niin sittepä lähettää irrottelemaan sitä jakohihnan suojamuovia. Joo, nytpä olisikin moottorin tuo kannake piti ottaa tästä irti ja sitten saa sen suojamuovi otettu poikki, niin siinäpä se jakohihna sitten nyt näkyykin. Seuraavaksi pitäisi tuosta tuo hihnapyörä, kampiakselin pultti irrottaa ja sitten tuo kampiakselin hihnapyörä ottaa poikkeen, niin sitten saa ton alemman suojamuovin vielä poikkeen sieltä ja sitten päässeekin sinne jakohihnan ottamaan poikkeen. Ja tuo siihen suojaksi vielä. Tähän rakensin tämän patentin, että siitä mennään nyt tämä lauanpätkä ja imusarja roikkuu siitä ravion varasta. Mie irrottelinkin tuolta jo nuo mutterit, niin se on siitä vaan sitten nykästä irti tuosta sylinterin kannesta, kunhan se aikanaan saapi poikkeen. Mutta semmoista on tänään tullut puuhasteltua. Katsotaan, tuleeko tässä enää tältä päivältä mitään vai jatketaanko ensi kerralta. No niin, katsotaan miten Makita iskuväänni suoritettu tästä kampiakselin pultista. No se ei paljon vastustellut.